No niin, mitäs superrulettista on ollut puhetta tässä jossain vaiheessa? Itse olen ehtinyt ottaa kuvaa. On täysillä. Mitäs sä, mä otan tästä tuosta tommosen. Seiska. Punainen seiska. Mitäs sä ajattelit ottaa? No. Voi se jo pistää pyörimään. Okei. Okay. Tässä joutui tekemään vähän töitäkin tähän kuvaamiseen. Pistääkö sama uudestaan? Pistetään vaan. Ui, kun meni seiska läheltä. Taas tuli ysi. Jos sä nyt valitset sieltä ysin, niin se ei tule. Tai voi. Nyt meni seiska ohi ja kymppi. Musta voitti. Musta voitti. 60 senttiä saimme. Joo. Tässä ei pystynyt tuplaamaan. Jatketaanko samalla? Jatketaan vaan samalla. Toi taas meni taas ysi. Pistetäänkö ysille nyt kaikki? No etkä oikeesti laita. Laitan. Alrighty. No, ei se nyt voi olla. Ei se voi tuu enää. Mä en itse asiassa tiennyt, että sille voi pistää tuolla kaikki. Kato nyt. Tää. Paljon me voitettiin. Kyllä. Nyt ei kyllä enää. Vai tuleeko? Voi tulla. Hyvää päivää. Ai kun meinas tulla sun tää apukyyppi täällä auttaa. Eikö muuteta? Ei muuteta. Saldo on 15,90, mutta niinku eurovoitolla kyllä. Enemmänkin oltiin. Oi. Nyt se kone ei oikein tiedä, mitä se antaisi. Nyt meillä on niin systeemit täällä kuin... Oi. Mitäs se armo 20 senttinen? No joo. Kato kun tulee... Ei ihan voi tulla seiskaasi. Joo. Joo, se voisi muuten näyttää. Eikö tuollahan se näyttää tuolla, mitä on tullut. Ja se tuli taas. Mä otin sen pois just. Sä otit pois. Täällä näkee, kato, 999. Ei tullut ysiä. Nyt tuli se seiska. Se tuli kymppi. Hyvä homma. 22. Ollaan aika hyvin voitolla. Jatketaan. Kun mä saan jatketaan, niin sit siitähän se onni kääntyy. Niin. Yks toista, kato. Mut ei sit tullu kuva, se oli vaan toi kuva. Joo. Ei se mitään, jatketaan. Pitäisikö vaihtaa välillä? Tähän vähän mielenkiintoisemmat. Systeemit. Nyt tuli se nolla, mitä aina pelkää. Tuota noin. Mä vaihan tuon tonne. Ja se on sitä vitosta antanut kans välillä, niin mä annan tonne yhden vitosen. Meillä on 1,60 panos sitten tuolla. Sietää tullakin jotain. Tää on niinku siellä espanjalaisella kasinolla. Ainoa vaan ne kultaketjumiehet puuttuu kokonaan. No se oli toi apu tuolla. Yes. Hyvä. Harvemmin kun tuli noin, että mä ihan on kerran. Joo. Oi. Paljonko sieltä tuli? 1,20. 1,20 taas. 40 senttiä häviötä.
siellä 80 senttiä tuli puolet takaisin. Nyt vaihdetaan numeroita seuraavaksi, eikö niin? Mm-hmm. Kato, se 11 tuli. 5 euroa, jes. Mitäs sitten? Mä luulen, että mä otan vaihan tota noin ja kun 8 ei oo tullut yhtään. Mutta toi 6 tulee useammin, niin mä nostan sitä vähän noin tuolta. 10 euroa panos. Jotain täytyy ottaa pois. No, katsotaan. 23 on taas. Sydämit. Tässä voi kuulla katsoa. Ai, ei katso, katso. 3,20. No nyt tuli semmonen 3, mitä ei oo. Onko tullut 3 olleskaan pitkään aikaa? Ei oo. Nyt se sitten tuli. Sitten kaikki punaisella. Mä sanoin, että kannatti panostaa toselle. Oo, 12. Se tuli, mutta 12, sitä me ei ole tainnut valita ollenkaan. Ei oo. Otaks A? Sori, meni jo. Sä painelit ihan nopeasti. Mä haluaisin välillä vaihdella täällä näin. Ai jaa. Kato, kun sä sitä 12. Mä ottaisin tonne tuo. Hei, panos täynnä. Se on toi 6 pois, tonne toi. Ja toi 7 on onnen numero, sitä ei vaiheta. Ja 11kin voisi olla aika hyvä. Pitäisikö tosta ottaa 20 toi noin? Mitäkö tuolla? Joo. Noni, systeemit. Niin, 2 € maksimi yhdellä kierroksella. Se jäi just tonne pienempään. Otti sieltä pois. Aha, 2 € panos ja 8. Ei oo vielä. Ei oo vielä, niin onkin jo. No niin, nyt tuli voitto. 2 euroa. Voitto se on, sekin. Joo, se auttoi vähän se. Oi, oi, oi. Joskus vois... 20, joo. Se vois joskus osua tuohon 50 tai 25. Mm-hmm. Se silloin osuu, kun se osuu niin, sitten niin, kunnilla. Mutta se jännittäis vähän enemmän. 8. No niin. Ei voitettu silti. Jäätiin yksi. Niin, mutta 30 senttiä häviää. Voitettu. Ai niin, silloin kun me viimeksi voitettiin 50 euroa. Niin. Euroa. Mä olisiko lopettanut silloin, kun oli korkeimmillaan. Niin, niinpä. Kakkonen. No se oli tietysti toi musta, joka auttoi tuolla, mutta toi kakkonen oli vähän semmonen vähän halpa veto tuolta koneelta. Tois kerran on yksi. Euro 20. Oi, nyt mentiin Miikalle. Euro miinuks. No otetaan 10 ulos vähintään. Euro. No niin. Se oli biu. Se oli pitkä aikaa semmoinen, mikä ei voittanut mitään. Pitkä aikaa biu. Joo. Oliko sitä säännöt täysillä? Oli. Oh. Tuo vaan niin semmoinen kihelmöivä. Niin. Oi 55. Ihan tuntuu siitä. Täytyy 30 senttiä ottaa pois, jos ei mä haluta mennä sinne ton alle. Joo. Otetaan, mistä otetaan?
se 7 kuitenkin. No niin. Katsotaan miten käy. No, nyt on. Siitä lähti. Ykkönen. No, ehkä me otetaan se 10 sieltä ulos. Otetaan. Joo. Ihan kaikki. Joo. Oli, mutta tää oli ihan hauska pitkästä aikaa. Joo. Siis ainakin me tykättiin. Voi olla, että tää ehkä ei ollut sillä hauska katsoa, mutta... Mutta tota... Kili. Kiva peli kuitenkin. Joo. No niin, moi moi. Moi moi.